Morjesta Janne. Morjesta. Mitä kuuluu Janne maanantaihin? Perusmeininkiä tässä kotosalla työhuoneessa toimistohommia tehdään. As usual. Unelmia ja toimistohommia. No, joo, kyllä. Unelmia todeksi toteutetaan täällä. Yes. Hei Janne, meillä oli se kilpailu, kun kuvattiin. Onko sä kerennyt katsella niitä kysymyksiä? Onko sä nähnyt niitä? Joo, kyllä nämä oli oikein hyviä ja moninaisia nämä kysymykset, mitä tuli. Ja olisi mieli vastata kaikkiin niistä. Mutta hei, aika näin lyhyesti sillä, että kuka on Kilmarin tyttöjen paras hahmo, se on Gil. Joo, ja aika monet kysymykset kuitenkin paljastui myös siinä meidän huomisessa jaksossa. Jep, se on totta. Hei, mikä on sun mielestä, mikä oli paras kysymys, mielenkiintoisin kysymys? Mikä on voittaja? No mä en ottanut parasta, eikä mielenkiintoisinta. Mä otin semmoisen, sanotaan, mettäreitin tässä, eli jotain aivan muuta ja off-topicia. Tauriasen Erno kysyy, onko Sultans of Swing vaikea soittaa? Ja tähän mun tekisi mieli sanoa, että ei. Se ei ole vaikea soittaa sillain nuottinuotilleen, mutta se on vaikea soittaa sillain semmosella niinku Knopflerin finessellä ja semmosella käsialalla ja sillä täydellisellä tavallaan niinku ihanalla tyylitajulla ja fraseerauksella. Sillä lailla se on hankala soittaa, mutta ne ite nuotit kyllä löytyy sieltä ainakin semmoiselle harjaantuneelle soittajalle, mutta soitapa se sillä samalla stylellä, samalla tatsilla ja samalla fiiliksellä, se on vaikea. Mutta onko se vaikea laulaa? On. Se on paljon vaikeampi laulaa kuin mitä se on ehkä sellainen soittaa. Ja kaikista vaikeinta soittaa ja laulaa se yhtä aikaa. Siinä se Knopflerin ihana mutina fraseeraus yhdistettynä siihen sen kitaran fraseeraukseen, se on yllättävän vaikea. Joo. Hei, kiitos tästä vastauksesta ja Erno, hyvä kysymys. Ernolle siis menee palkinto. Onneksi olkoon Erno. Me otetaan Ernoa erikseen vielä yhteyttä ja kiitoksia Janne tästä. Ei mitään. Palaamme kaikkiin juttuihin. Palaamme ja tosiaan huomenna tulossa Janne Aslagin jakso Kahvila-ohjelmasta. Stay tuned. Kiitoksia Janne. Hyvää viikon jatkua. Palataan. Moi. Sitä samaa. Moi moi.